Moi, täällä on PT Reino ja L-istunta on semmoinen keskivaikea kehonpainoharjoitus, jossa on tarkoitus käsillä kannatella vartaloa ilmassa siten, että jalat on suorana edessä. Ja tämä haastaa lonkan koukistajien vatsalihasten ja yläkropan voimaa. Aluksi kannattaa harjoitella tekemään tätä niin sanotulla L-roikunnalla, joka on huomattavasti helpompi. Aluksi jalat koukussa roikunta, ja sitten etenet siihen, että jalat suorana, ja ne jalat ei tarvi heti olla sillä suoraan edessä, vaan ne voi olla aluksi alaviistossa, ja sitten pikkuhiljaa pyrit saamaan kannateltua niitä ylempänä. Sitten etenet siihen, että dippitelineessä harjoittelet sitä vartalon kannattelua, eli aluksi voit antaa ihan jalkojen vaan olla alhaalla, harjoittelet sitä, miten saat hartiat pidettyä alhaalla ja kädet suorana, sitten kannattelet jalat koukussa ja sitten taas jalat suorana kannattelu ja taas voi olla eri kulmissa ne jalat, että voi aluksi olla ala viistoon ja sitten pyrit siihen, että saat ne siellä edessä suorana kannateltua. Ja kun se sujuu, niin sitten etenet harjoittelemaan tätä tasaisella lattialla. Ja tässäkin voit aluksi harjoitella ihan vain sitä vartalon kannattelua silleen, että takamus on ilmassa, mutta jalat on maassa. Sitten myös tässäkin, jos tuot jalkoja koukkuun, niin se keventää. Ja sitten voit harjoitella ihan semmoisia muutaman sekunnin kannatteluita aluksi. Ja sitten pyrit pikkuhiljaa kasvattamaan sitä aikaa, mitenkä pitkään pysyt ilmassa. Ja tämä liike on hyvä semmoinen kuntotesti, koska teknisesti hyvin yksinkertainen, mutta vaatii vaan ihan semmoista puhasta voimaa riittävästi ja erityisesti lonkan koukistajille tämä on hyvä kuntotesti, koska niistä tarvitaan erityisesti voimaa, että sinä saat ne jalat pidettyä siellä edessä. Se saattaa olla se, mikä usein on se heikoin lenkki tässä, että jos on paljon muuten treenannut salilla, on tehnyt dippiä ja vatsalihaksia muuten treenannut, niin siellä todennäköisesti on voimaa, mutta voi olla, että just ne jalat on se haastavin osio tässä mutta kuitenkin aika lailla koko kroppaakin haastaa. Mutta tässä tämmönen video tällä kertaa, kiitos kun katsoit ja palataan seuraavissa, moi!